Morjes! Tänään on toukokuun 17. päivä ja hienoa kesäistä keliä pitelee. Menojalkaa tietysti vipattaa heti ihan eri tavalla, kun on näin hieno ilma, mutta toisin kuin monella mulla se menojalka ei vipata tuonne kaupungin keskustan suuntaan, vaan päinvastoin ulospäin kaupungista. Ja täällä ollaankin menossa pyörällä kohti Kintulammin retkeilyaluetta Tampereella. Vietetään luonnossa taas aikaa ja tässä kesään heräävässä luonnossa onkin ihmeteltävää paljon ja tehdään joku hyvä ruoka sitten riippumattoon yöksi. Ja mulla on tuossa myös pari uutta riippumattovarustetta, mistä voisi puhua sitten tässä reissun aikana. Yön yli viivytään ja huomenna pitäisi myöskin olla tämmönen hieno kesäinen päivä. Tervetuloa taas mukaan reissuun. Pyöräilyn ja retkeilyn yhdistäminen on yksi parhaita juttuja koskaan ja siinä tulee jotenkin ihan eri tavalla konkreettiseksi reissussa olemisen fiilis ja kokemus siitä matkan teosta jotenkin. Kyllä mäkin usein sorrun mukavuuden haluun ja menen vaan autolla, mutta kyllä nytkin on tosi tyytyväinen siitä, että lähti pyörällä liikkeelle. Mä pysähdyin tuossa semmoisen heppatallin luona. Siinä ihmeteltiin hevosten kanssa hetken aikaa toisiamme ja ei olisi sekään kyllä avautunut ihan samalla tavalla, jos olisi vaan ajanut autolla ohi. Sitten siinä vähän myöhemmin on semmoinen puro. Mä en tiedä, onko se ihmisen tekemä vai mikä, mutta hieno joka tapauksessa. Ja siinäkin tuli hetken aikaa sitten ihmeteltyä sitä. Mä tykkään tuolla pyöräreissuilla myös käydä noilla huolttiksilla kaffeilla tai syömässä siinä matkan varrella, että sekin on jotenkin ihan oma juttunsa sitten, kun on niin kuin omin voimin liikkeellä niin sanotusti. Tämmöisessä peruspyöräretkeilyssähän ei tarvii mitään kallista maastopyörää tai uusinta läskipyörää, vaan tämmöinen ihan perusmankelikin toimii hyvin, koska näissä on aika iso toi vannekoko. Se rengas rullaa hyvin sekä asfaltilla että hiekkatiellä, kunhan ne kumit itsessään on siihen soveltuvat. Ja mäkin olen ostanut käytettynä tämän omani, ei maksanut paljon, eikä mene sitten ihan hermo, jos se varastetaan ja näin, että se on kumminkin usein pari päivääkin sitten tuolla jossain puskassa se pyörä, kun mä oon niin kuin sitten mettässä itse. Ja mä tykkään tässä pyörämallissa siitä, että tässä on tämmöinen leveä, kunnollinen jousitettu satula ja tässä istutaan selkä suorassa ja se ajoasento on niin kuin paljon enemmän mun mieleen kuin esimerkiksi maastopyörässä, mutta se nyt on tietysti ihan makuasia. Noin sinne pyöräpuskaan ja sitten polulle. Nyt on jo ilta tässä, kun meikäläinen taas tämmöisenä aamuhitaana ihmisenä täällä viipottaa menemään, mutta ei se mitään, että nyt riittää päivänvaloa kyllä erittäin pitkälle iltaan ja mahtaako semmoista täysin pimeätä tulla lainkaan enää kuukausi enää tohon kesäpäivän seisaukseen. Meinasin unohtaa, pitääkin laittaa nämä lahkeet ylös, kun on varsikengät, niin miksi suotta kuluttaa noita housun lahkeita. Mulla on siis nyt uudet hyppymaiharit tässä sisäänajossa, että ne ensimmäiset kesti 2,5 vuotta
Ne kävi kertaalleen suutarilla. Se sisäpohja uusittiin, koska se on näissä pahvia, se ei ole nahkaa. Ja sitten kun ne kastuu riittävän monta kertaa ne kengät, niin se pahvi muussaantuu siellä. Ja no ne korjattiin ensin, mutta sitten toisesta ihan siis katkes pohja, siis ihan niin kuin tällainen vaakasuunnassa tuosta päkien alta, niin siihen murtui semmonen niin kuin melkein 5 senttiä pitkä halkeama siihen pohjaan, ihan siis läpi saakka. Niin mä ajattelin, että en mä edes kysy suutarilta enää, että kannattaako semmosille mitään tehdä, koska se maksoi 60 jo se sisäpohjien korjaus, niin ei siinä olla sit kaukana enää uusien kenkien hinnasta kumminkaan. Oli kyllä sääli ostaa uudet tavallaan, koska nahkaosat niissä ensimmäisissä olisi mennyt vielä ties kuinka kauan, että ne ei ollut kulunut vielä oikein miksikään. Että en mä niitä mitenkään erityisen hyvin pitänyt, mutta kyllä mä välillä öljysin niitä ja laitoin semmoista mehiläisvahapohjaista rasvaa. Ja ne olisi mennyt vielä vaikka kuinka kauan ne nahkaosat kyllä. Tämä on Saarijärvi, erittäin hieno paikka. Tiirat ja joutsenet pesii tässä ja niitä on aina hauska seurata. Kuikat käy kans kalastamassa, mutta ne ei käsittääkseni pesi tässä, että taitaa olla vähän liian vilkasta seutua niille. Nyt on kyllä hirveän nälkä, niin mä ajattelin, että teen ruuan nyt tässä ja toivottavasti sitten siinä syödessä keksin jonkun hyvän leiripaikan. Mä tunnen tämän alueen siis erittäin hyvin, että ei siinä mitään. Tää Saarijärvi olisi erittäin hieno tietenkin, mutta nyt kun on tämmöiset hyvät kelit, niin varmasti tosi paljon porukkaa liikkeellä, etenkin sitten huomenna, niin ihan mihinkään tähän en nyt varmaan ole kyllä jäämässä. Tässä niin kuin suojelualueella saa siis leiriytyä ainoastaan noilla tulipaikoilla ja laavupaikoilla, mutta mä tunnen tämän alueen niin hyvin, että tässä ympärillä on myöskin ihan hyviä leiripaikkoja sitten suojelualueen ulkopuolella, missä voi tietenkin ihan sitten normi jokamiehen oikeuksilla leiriytyä ja olla. Nuotiota ei vaan voi sitten tehdä. Kyllähän nämä meidän retkeilysäännöt tuntuu välillä niin kuin holhoukselta, että Ruotsissa ja Norjassahan esimerkiksi tulenteko kuuluu jokamiehen oikeuksiin, mutta meillä ei. Että ollaanko me sitten jotenkin huonompia tulenkäsittelijöitä kuin skandinaavit vai mistä siinä sitten on kyse, että mä en ainakaan haluaisi uskoa niin ja sillä lailla, että tuntuu välillä niin kuin ihmeelliseltä, että miksi niin kuin länsinaapureissa pärjätään ihan hyvin sen asian kanssa, mutta meillä sitten ei niin kuin pärjätä, että mikä ero siinä sitten loppujen lopuksi on. Mutta onneksi nyt on noin risukeittimet, että pystyy pikku oksatulet sitten tekemään, niin kuin, vaikka ei varsinaista nuotiota voikaan tehdä ja sillä lailla, että kyllä sillä ruuat kokkailee ja näin, mutta ei se nyt talvella sillä lailla lämmitä kyllä. Joo, mä tein vaan pari leipää, en mä sitten sen kummempaa ruokaa ruvennutkaan värkkäämään. Ihan hyvää tämmöistä kuoretonta nakkia. Ja tää on jotain reissumies ruissämpylää, enpä ole tämmöistä ennen nähnytkään. Nyt tuli otettua kaupasta tuommoista. No niin, yöpaikka on löytynyt. Tässä on tää mun toinen uusi riippumattavaruste, eli tämä aluspeitto on nyt ollut mulla tässä jonkun aikaa. On se ollut jo monella reissulla. Mulla on mukana tää Hammock-Gearin Incubator 20. Paljonko se 20 Fahrenheitia nyt on? Se on jotakin -6 vissiin celsiusasteita, että tämmöinen niin kuin 3 vuoden ajan
aluspeitto, se minkä takia mä vaihdoin siitä vanhasta, oli se, että se oli lyhyempi kuin tämä. Mä oon 187 senttiä, se vanha aluspeitto oli 180 senttiä pitkä, eli useasti kävi sillä lailla, että sit varpaat paleli sen takia, että jalat oli vähän niin kuin ulkona sieltä aluspeitosta, ja tää on nyt sitten niin kuin täysmittainen sillä lailla, että nyt mahtuu koko ukko niin kuin sitten tuon aluspeiton sinne lämpöön tavallaan, ja tää onkin ollut tosi hyvä nyt. Nämä on aika tyyriitä nämä Hammock-Gearin kamppeet, mutta untuvat on tosi hyvälaatuisia, eikä ole sitten Kiina-untuvaa käytetty jo sillä lailla, että materiaalit on niinku vimpaan päälle. Mitäköhän toi painaa? Vitsi, mä en ole sillä lailla mikään speksi-ihminen. Aina unohtuu noi speksit, mutta siis vähän reilu puoli kiloa se painaa muistaakseni. Joo, erinomainen kampe kyllä. Jenkeistä suoraan valmistajalta tilailin. No toi Hammock-Gearikin on niinku tämän alan spesialisti, ja sen huomaa sitten tämmöisissä yksityiskohdissa sen asiantuntijuuden tavallaan, että tässä on esimerkiksi tämän suuaukon kiristinnyöri selkeästi erikseen tässä, ja sitten on vielä tämmöinen niinku toissijainen ripustus, kun tässä on tämä varsinainen kantava nyöri, niin sitten on tällainen toinen vielä, millä on helppo säätää tätä kireyttä ja löysyyttä vielä sitten erikseen, että saa sen viltin sitten just niin kuin sille kireydelle ja korkeudelle kun haluaa. No nämä kankaat ja untuvat ja kaikki on tietysti viimeisen päälle sitten kevyttä ja kestävää tavaraa, tämmöisiä niin kuin nykyaikaisia materiaaleja. Kerran se kirpasee lompakossa aika pahasti, kun tämmöisen hankkii, mutta tällainen sitten kun aktiivisesti retkeilee, niin eipä se sitten yhtä reissua kohden se hinta kohta enää kummonen olekaan, kun tulee kumminkin useampi 10 yötä vuodessa nukuttua ulkona. No toinen uusi riipparikampe on tässä. Tämä on tämmöinen Dyneema-tarppi, myöskin Hammock-Gearilta. Tämä on ennen tunnettu nimellä Cuban Fiber. Nyt tämä myydään ihan niin kuin Dyneema-nimellä. Ja tämä materiaali on siis Dyneemaa, ja tämä on tämmöistä ihan ohutta, vähän niin kuin paperisen tuntusta ja tämmöistä rapisevaa. Tosi erikoista, ja ensivaikutelma oli vähän semmoinen, kun tämän otti paketista, että onko tämä niin kuin joku vitsi, että onko tämä jotain niin kuin leikkimateriaalia, mikä ei kestä mitään, mutta tämä on vaan niin kuin tämmöistä kevyttä ja ohutta nykypäivän matskua, ja ominaisuuksissa ei pitäisi niin kuin hävitä yhtään mitään muihin materiaaleihin verrattuna, että päinvastoin. Tämän suurin etu onkin siinä, että tämä ei niin kuin veny kastuessaan, että kaikki nailonitarpin käyttäjät tietää sen fiiliksen, kun virittelet sen täydellisesti sen tarpin ja se on semmoinen timmi ja kireä niin kuin joka puolelta. Sitten sataa vähän vettä tai märkää lunta ja se roikkuu, se tarppi, se sisätilasta on puolet niin kuin hävinnyt siitä, kun ne roikkuu ne kyljet ja sillä lailla, että se on vaan niin kuin nailonin ominaisuus eikä sille voi mitään. Ja sitten kun ne reunat on kantattu useasti, niin se ei edes kiristy uudelleen, että vaikka sä vedät sitä kireemmälle, niin se tavallaan roikkuu silti se keskiosa ja reunat on ihan kireellä, että tässä ei sitä ongelmaa ole, että pitää sitten kutinsa ihan viimeisen päälle, vaikka sataisi kuinka. Sen on saanut ihan tässä todeta omin silmin, koska mulla on ollut tää 5 yönä vissiin käytössä ja niistä 3 sato vettä, että on saanut sen jo ihan omin silmin todeta, kuinka hyvä tää on niin kuin sateessa. No sitten on tää painojuttu, toinen merkittävä ominaisuus tässä, että tää ei paina juuri mitään 180 grammaa tämmönen niin kuin täysmittainen tarppi, että alle puolet nailoni tarpin painosta, vaikka olisi semmonen niin kuin superlight tarppikin, mikä mullakin ennen oli. Joo, tää on tällainen premiumi juttu kanssa, et en missään nimessä lähtisi kyllä tämmöistä suosittelemaan, ellei ole niin kuin varma sit siitä, että sille tulee käyttöä. Että meille, ketkä puoliksi asutaan ulkona ja mettässä, niin ei nämä kalliitkaan varusteet sillä lailla ole huono ostos, koska yhtä reissua kohden sit loppujen lopuksi sitä hintaa ei kuitenkaan tule mitenkään järkyttävästi. Mutta jos käyt 2 kertaa vuodessa jossain retkellä, niin älä nyt hanki mitään tämmöisiä, että paljon edullisemmilla varusteilla myöskin pärjää hienosti. Tässä se on paikallaan viritettynä, ja tää tosiaan on tämmöistä aika rapisevaa materiaalia, kun tällainen niin kuin rypistelee, mutta ei se tässä niin kuin paikallaan niin pahasti rapise missään nimessä, että vaikka tuulikin sitä sit heiluttaa, niin ei se sillä lailla rapise, että se on enemmän vaan tällainen sitten, kun sitä hypistelee. Sade kuulostaa pikkusen kovemmalta tämän päälle kuin nailonitarpin kanssa, mutta ei niin
paljon, että sillä nyt sinänsä olisi mitään oleellista merkitystä missään nimessä. Tämähän ei muuten ole suorakaiteen muotoinen, vaan tämä on niin kuin kuusikulmainen tarppi, eli tämä harjamitta on pidempi kuin nämä kulmat ja tämä lieven niin kuin kapenee sitten tähän suuntaan. Ja mähän on tykännyt pitää semmoisessa niin kuin timanttimuodossa tarppia, eli kun on neliönmallinen tarppi, niin sitten se on kulmittain riipparin päällä, niin tulee vain yhdet kulmat maahan, ja se on ollut se mun tyyli pitkän aikaa, että nyt tässä ei ole sitä mahdollisuutta, mutta kyllä mä tästäkin olen ihan tykännyt, että sen olisi varmaan saanut kyllä jonain customina teetettyä semmoisen niin kuin neliön mallisen, mutta en mä tiedä sitten, en mä nyt tässä kohtaa pitänyt sitä niin oleellisena juttuna. Vähän pitää saada iltakahvia, vaikka onkin aika myöhä. Keräsin ihan maasta tämmösiä mäntyrisuja. Katsotaan lähteekö se lainkaan tosta suoraan tikulla. Nyt ei ole mitenkään erityisen kuivaa todellakaan, kun on yksi lämmin päivä vaan ollut, mutta katsotaan. Aika lupaavasti ainakin tarttuu noihin ensimmäisiin. Tuossa rantavedessä on hirveästi siitepölyä. Ja mä katsoin ensin, että mitä ihmeen, että onko jotain levää, että ei mitenkään voi olla niin kuin tähän aikaan vuodesta. Kun se on sitten semmoista, kun helle on jatkunut pitkään, niin ne levät saattaa tulla ihan mihin vaan järvelle ja näin. Mutta joo, sit mä niin täysin, no sehän on siitepölyä tietenkin. En mä tiedä, ei vaan niin hoksottimet heti sanonut mitään. Jes, toi lähtee hyvin tosta, niin ei tarvitse ruveta etsiä mitään parempaa sitten. Ai niin, siitä muuten mun piti mainita, että mä oon ostanut noi riipparikamppeet sitten ihan omalla rahalla ja maksanut täyden hinnan niistä, että kun jotkut on hirveän herkkiä silleen, että mainos, ei ole mitään semmoista ja sillä lailla, että täysin niin kuin omalla rahalla hankittuja kamoja. Nonni. Joo, siinä kävi niin, että ensimmäiset kahvivedet meni siinä kiehuvana maahan, mutta toiset onneksi pysyi sitten paremmin näpeissä ja pääsi juomaan sitä iltakahvia. Siinä kävi niin, että mä nostin puukolla kattilaa tuosta keittimen päältä ja siinä on metallia vasten ja mä olin liian huolimaton, niin se kattilan sanka lähti luisumaan siinä puukon hamaralla ja meni sitten kattila maahan ja kiehuvaa vettä roiskahti siinä sitten. Onneksi ei tullut päälle, nimittäin tuommoinen kiehuva vesi tekee todella kipeän ja ikävän haavan ja sitä oli kuitenkin reilu 0,5 litraa siinä, että jos olisi tullut jaloille, niin olisi ollut aika paha. Mutta ei tullut, hyvä tuuri oli ja pahinta ei pidä koskaan odottaa, että kyllähän niitä onnettomuuksia sitten alkaa tulla, jos oikein odottaa koko ajan pahinta tapahtuvaksi. Hyvä tuuri oli. Kyllähän täällä kesäyössä kelpaa retkeilijän olla ja puhastella. Nyt on vielä täysin tyyni yö, ei tuulen pihaustakaan. Kuu taitaa olla melkein täysi, tosi kirkas se on ainakin ja möllöttää tuolla puiden takana. Nyt on aivan hiljasta, kun tiiratkin rauhoittuu hetkeksi. Ne on kovia mekastamaan. Kyllä ne varmaan joskus 4 jo aloittaa heti sitten
Kello tulee nyt 1:30. Vois kyllä mennä tästä maateen. Huomenta vaan. Aamupalaksi olisi kananmunia, tomaattia, kurkkua, paprikaa. Tämmöisiä vähän erilaisia kesäisempiä juttuja yritin ottaa. Tämmöisiä raikkaita vihanneksia onkin kyllä mukava syödä kesällä ulkona. Yö meni kivasti. Heräsin sekä kuumaan että kylmään, niin siitä kai tietää, että on kevät. Unen saaminen meni johonkin sinne melkein 3 saakka kyllä, mutta nukuin vastaavasti aamulla sitten pidempään. Tosiaan siinä joskus 2:30 aikaan, kun olin sitten riipparissa unta odottelemassa, niin rupesi jo aamu valkenemaan uudestaan ja taivaanranta vaaleni selkeästi siinä sitten jo. Ja se vähän niin kuin piristi ja valvotutti, että olisi toisaalta ollut hienoa jäädä valvomaan koko yön läpi ja niin kuin katsoa se aamun sarastus siinä, mutta nukahdin sitten kuitenkin jonkun ajan päästä. Ja joo, tosi hienoa kyllä tommonen kesäyö. Siinä tuli aika nopeasti sitten se vuorokauden kylmin aika siinä, että varmaan joku 2-3 tuntia olin ollut unessa siinä, niin heräsin kylmään tosiaan. Sitten oli tosi semmoinen raaan, kylmän tuntuneen ilma, että mulla oli makuupussi auki pitkälle. Kiskoin sen äkkiä kiinni ja siitähän se lämpeni sitten taas uudelleen. Aamulla sitten heräsin, kun oli kuuma. Tämä kala ei tullut järvestä, se tuli ihan Prisman kalatiskiltä, että mulla on tommonen 200 gramman siipale lohta tossa, mä paistan sen nyt tässä ja teen lohisalaatin vielä ennen kuin lähden sitten. Järvestä ei noussut kalaa, siinä ihan hyvä kohta oli kyllä tossa, että kyllä siinä välillä molskahteli kalat siinä rantavesissä ja pariin kertaan pieni ahven kyllä seurasi viehettä, mutta ei tarttunut sitten syöttiin ja oli kyllä niin pieniä kaloja, että ihan hyvä vaan, ettei ottanut kiinni. Mä olisin vienyt meidän kissoille tuliaiskalan, mutta ei taida kyllä toi meikäläisen kärsivällisyys sit kuitenkaan riittää tohon hommaan, että mä en vaan kovin pitkiä aikoja niin kuin kerrallaan jaksa heitellä, että semmonen joku puoli tuntia, 3 varttia on kyllä aika lailla maksimi. Mulla ei tuohon kalastamiseen sinänsä ole mitään suurta intohimoa, mutta kun se on semmoinen vanhan ajan kansalaistaito, niin mä jotenkin koen, että retkeilijän pitäisi osata kalastaa niin kuin tarvittaessa, että vaikkei sitä sitten ihan hirveästi tulisi tehtyä, mutta että se taito olisi sillä lailla niin kuin olemassa. Tämmöistä settiä, kurkkua, paprikaa, tummaa salaattia ja lohta. Mä en laita edes suolaa tähän loheen, kun tää on niin hyvää tämmöisenä. Tykkään niin kuin tämän kalan maustaa ihan tällaisenaan. Sitten kun se on hiiloksella paistettu, niin siihen tulee enemmän makua verrattuna, että jos vaikka uunissa tekisi, niin tää on niin kuin makosampaa tällainen.
Näin. Taas on 24 tuntia elämästä käytetty erittäin hyvin täällä metsässä ja tästä on hyvä jatkaa sitten taas muuta elämää. Kohtapuoliin me sitten vaelletaan tuolla Lemmenjoen erämaassa. Lemmenjoen kansallispuisto on Suomen suurin kansallispuisto ja se on käytännössä valtava metsäerämaa. Huomattavasti hiljaisempi paikka kuin UKK ja sillä lailla, että mä oon käynyt siellä 2 kertaa, mutta aika suppealla alueella. Nyt mennään enempi sitten sinne erämaa-osalle, sinne isompaan osaan sitä puistoa. Ja mä oon saanut kokeneelta Lapinkävijältä Timo Hämäläiseltä hyviä vinkkejä sinne, niin kelpaa lähteä reissuun, kun on vähän jotakin tipsejä kokeneemmalta tiedossa. Ja Timo, jos katsot tätä, niin terveisiä ja kiitoksia vinkkeistä ja odotan tosi paljon kyllä sitä reissua. Toivottavasti ei saada koko aikaa. Mutta tämä reissu päättyy nyt tähän. Voi olla, että joku tämmöinen pikkureissu tehdään vielä tässä ennen sitä ensimmäistä kesän vaellusta, mutta se on kumminkin sieltä sitten tulossa. Ei muuta kuin kiitoksia seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!